No niin, se olisi heipä hei taas Lakolta teille kaikille katsojille, ja nyt Laka saa, tää on varmaan jo part vitosta, koska mä oon tehnyt jo 4, joten se makes sense. Ja tuota, mulla ei ole öljyä. And I'm so fucking scared. Anna minulle Tinderboxia, kiitoksia, ja kaappi. Olet niin ystävällinen, mä näen öljyä. Gimme that shit. Oh yeah. Thank you, Jesus. Elikkä vähän aikaa en ottais tehnyt amneesia, koska ei ollut aikaa. Nyt kaikki sanoo, että joo, se, tätä sitä tähän pelaaminen. Se vie multa 10 minuuttia ja tälleen, mutta siinä on kaikkea renderitystä sitten näitte tätä kuvaamista ja tälleen, niin se yleensä tää prosessi vie multa semmoset 2-3 tuntia. Ja tota, no ei voi mitään, mun kone on hias. Mutta nyt keskitytään tähän paskaan. Ja mun täytyy Oh! Mä kuulen sen. Tule tänne! Psst. Tänne. Mene sinne! No. Ei, se tulee tänne. Ja mä oon jumissa. Holy shit. Okei, ollaan tässä. Siis tää on nyt se varmaan se päätö. Ei päätön, vaan Sokee morsi, se vaan se. Teettä tulee hirvunen morse. So. On mulla päällä joku torso. Täällä minä asustelen. Ja sun persettä tsiikailen. Oi lakko poika tilipitappi, minä tulen sun perässä kattomassa sun persettä kyllä. No nee. Missä olet? Eli mun täytyy mennä. Hopla! Eikö? Aa! Okei. Okay. Eiku. Täältä mä oon tullu. Alright. Miten mun fucking pitäis päästä tonne? Etä! Voi jäädä jumiin tänne. Ei. No niin, nyt sinä päästä. Kato! Yhdestä kirjasta kiinni. Niinhän se on aina. Yhdestä kirjasta kiinni, en tiedä miten. Muu! Bitch! Get out the way! Ani, don't waste any oil. Oh fuck! I have to waste it. Oh! Nytkö se tulee mun perään? Haloo! Oh no. Mä en tykkää yhtään tästä. Oh, mikä räjähti! Sehän oli perkele siinä! Minun pitää mennä! Mä hyppäsin syliin, kato! Moro! Tänne mun pitää mennä! Juokse karkuun, se on sun perässä! Se on horny! Mä en itse juokse tässä pelissä, kato ku mulle tulee hiki, mutta tää on kova kuntainen äijä. Jos mä olisin vaan tässä. Ja minun pitää mennä täältä, vittu. Mulla ei oo öljyä, tää on niinku pahin mahdollinen tilanne. Pitääkö hänelle puhua intia? Oh! Siinä se on. Se on aika siju. Sitten vaan. Minne se menis? Ukuluru! Oh. Josta. Ran. Okei, mä löysin minun, pitää mennä. Umsakasakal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 
I feel that there is something calling me to help her. I don't get it. I don't have time to read all the fucking test. Miksi mä voin löytää öljyä? Voisin löytyä perkele, mä näin vaan joku valon ja minun pitää tottakai mennä räpläilemään sitä. Ei vaan, mä en näe oikeesti mitään. Pitäisikö mulla laittaa... mistä se on? Tääkään ei oikein auta. Mä en perkeleen nää. Seksikkäitä rappusia ylöspäin, juostaan ja... Oo! Nyt mä tiiin. Tää on parkouria. Ei se mitään. Mä oon harrastanut parkouria perkeleen 4 vuotta, mutta... Joskus tulee tämmösiä vastoinkäymisiä. Nyt mä tarviin laudanumia. Mä tarviin sanity potionia. Ja hengitän... kuin... Dressmanin paidan muija, kun se höylää sitä. What? Joo. Okei, siis uusi yritys. Hopla. Hopla. Nyt. Ultimate jump. Fucking lamp. Se on siinä eessä koko ajan. Oi. Oh. Hello there. I am going to rape you. Finally. You have arrived. Finally. You have arrived. So? God damn me, I need the bones of the Cerematron to finish the ritual and free us both. My name is Gordon. Hello there, Gordon. You have a very sexy mouth. Now, I was hoping you could help me. Okay. Sä oot todennäköisesti tukehtunut peniksiin, koska... Turpa kiinni. Tässä menee joku ötökkä mun naamassa. Älkää kuvitella, että mä pelaisin ulkona. Se makes no sense. Siellä on niitä virtalähteitä, niin perkeleistä. Sori, mä oon vähän oudolla päällä tänään, koska Suomen peli oli jo. Goddammit, Suomi hävisi, mutta ei se väliä. Suomi pojat taisteli. Pidä nyt se pääs kiinni, kauan se pitää sönköttää siinä. Eipä hei. Mä en varmaan uskalla hypätä alas tästä, mutta... Oi. Ei se voinut öljyä mulle antaa. Totta kai. Uhuu. Täällä on liian pimeää. What? Sinä. Mä luulekaan, että mä pääsisin susta läpi. Koska mä tiedän tämän amnesian. Mitä? No huhhuh. Your map be fucked up. Mitä helvettiä? Come on, Gordon, tell me what to do! I'm blind. Miksi mä tota nähny? Miksi mä tätä nähny? Ei jumalauta. Okei. Wow! Mikä toi oli? Täydellinen frontside pelleillä. Nyt minä näen! I can see. And you, fuck you. I can see. Because I have the light of my own. Gordon's oil.
library. Mä mun mielestä tulin kirjastosta todennäköisesti. Mut jos mä oikein kuuntelin, mun piti etsiä joku niinku puukko, veitsi. Toivottavasti se yks pelle ei oo täällä. Hyi saatana nää äänet. Mä en tykkää yhtään näistä amnesia äänistä. Hei, Tinderboxi, olet liian paksu ja iso peniksinen, että mahdollis sinne. Aa, siinä. Kiitos. Mikä toi ääni oli? En tiiä. Ja. Siis mun what the hell? Yrittäkö puottaa mun päälle mitään paskaa? Elikkä nyt me mennään vähän leikkimään parturia tuolla ja leikataan vähän päihitä. Ei vaan, tasataan vähän hiusrajaa tuolla ja... Well, god damn it! Toivottavasti mä pääsen sen. No. Oh. Kyllä. Hello there. You'll need the sacrificial turpa kiinni mä tapaan sitä. Here's the ritual. The ritual knife to remove my heart. And the bone saw to remove my head. Oh god damn it, mun pitää löytää bone saw. To remove my head, then place my heart on the altar. This won't please the begetter of war, but it will banish him and his creatures. The last time I saw those tools, so many years ago, was in the library. Turpa kiinni tukehu siihen peniksestä taas kerran, kun sä... You have the knife. We still need the bone saw to remove my head. I know. But I want to cut your fucking sexy nipples out. Well, god damn it! Mä lopetan tähän, koska mä en jaksa enää... Mä en uskalla mennä tonne library enää. Library. Bibeli. Kikkeli. Niin... Se olisi tässä tää part 5 ja part 6 nähdään. Se olisi morjes.